Eli tänään aiheena John Carpenteria. John Carpenterhan on yhdysvaltalainen elokuvaohjaaja, joka on syntynyt vuonna 1948, eli ei mikään nuori heppu enää. Carpenter ei ole kovin aktiivinen ohjaaja enää vuosiin ollut, että hänen viimeinen koko pitkä elokuva The Ward ilmestyi 2010. Mutta ymmärtäähän sen, että kun herralla ikääkin on aika reilusti. Sen lisäksi, että Carpenter on elokuvaohjaaja, niin mä pidän Carpenteria myöskin aika merkittävänä säveltäjänä. Eli erittäin monissa hänen elokuvissaan on tunnusomaista tämmöinen John Carpenterimainen, tiivistunnelmainen musiikki siinä elokuvassa. Tietynlainen minimalistinen sävellystyyli, mutta kuitenkin sellainen, mikä pitää, niin kuin Carpenterhan on kauhu- ja jännityselokuva, skifi, voisi puhua ohjaaja, niin se Carpenterin kyky säveltää tunnusmusiikkeja ja luoda jännitystä musiikilla niin on aivan loistava. Musiikin merkitys muutenkin elokuvissa on suurempi kuin me monesti edes huomataan. Mä itse panin sen merkille siitä, koska mä kävin kuuntelemassa juuri vähän aikaa sitten Turun Filharmonista orkesteria Turun konserttitalossa, jossa näytettiin Alfred Hitchcockin Psyko, ja samalla orkesteri soitti livenä sen elokuvan musiikit. Ja siinä huomasi sen, että kuinka vahva merkitys, totta kai Psyko on tunnettu siitä suihkukohtauksen viulu quiek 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 kohdasta, mutta nyt kun näki samaan aikaan orkesteri, joka soitti, niin huomasi, että sillä musiikin luomalla tunnelmalla, niin sillä on suurempi merkitys elokuvissa, kuin me monesti edes huomataan. Ja näin on myös John Carpenterin kohdalla. Mutta lätinät sikseen mun ensimmäinen valinta, eli aikajärjestyksessä mennään, on John Carpenterilta on hänen toinen koko pitkä elokuvansa vuodelta 1976. Carpenterhan oli tätä ennen tehnyt tämmöisen Dark Star-elokuvan, joka nyt, mä en ole edes nähnyt sitä, mutta en usko, että se nousisi silti tähän mun 5 parhaan joukkoon, sen mitä olen kuullut siitä ja nähnyt pätkiä, niin sehän on tämmöinen opinnäytetyö, käsittääkseni opiskelujen ohessa tehty vähän niin skifi-komediamainen leffa, joka sitten saatiin tehtyä loppujen lopuksi koko pitkäksi elokuvaksi. Wikipedia sanoo, että kengännauhabudjetilla tehty elokuva, ja näin varmasti onkin. Mutta ei mennä siihen, vaan mennään sitten seuraavaan elokuvaan, mikä onkin jo jotain aivan muuta. Kengännauhabudjetti on varmaan ollut tässäkin, mutta tämä on yksi ylipäätään vaikuttavampia elokuvia koskaan, ei pelkästään John Carpenterin tuotannossa, vaan koko elokuvahistoriassa, eli Hyökkäys poliisiasemalle. Tästä on hyvin sanottu, että tämä on vähän niin kuin zombi-elokuva ilman zombeja, ja sittenhän tästä on myöskin sanottu, että tämä on niin kuin tämmöinen nykyajan muunnelma vanhasta Rio Bravo lännen klassikosta. Tarina on sikäli yksinkertainen. Tässä on pieni joukko ihmisiä, jotka on tämmöisellä syrjäisellä poliisiasemalla, ja jostain kumman syystä sinne sitten alkaa hyökätä jengiläisiä. Ja tämä on niin pahaenteinen elokuva, että siinä on vaikea sanoa, että kun ei tiedä sitä jengiläistä, ei oikein motiivia tarkkaan, mutta se käy erittäin selväksi tässä, että nämä jengiläiset kyllä haluaa niin kuin kaikki hengiltä, ketkä vähänkin on siellä poliisiasemalla tai sen lähettyvillä. Ja sitten tämä pieni joukkio siellä poliisiasemalla, siellä on
paikallinen poliisi ja sitten on tämmöinen rangaistusvanki, joka on siellä pidätettynä, niin koittavat sitten tämä pieni joukko puolustautua, mutta nämä silmitöntä väkivaltaa käyttävät jengiläiset, niin ne vaan niin kuin rynnii joka paikasta sinne. Ja jos mä puhuin Carpenterin musiikista, niin tässä on kyllä tämän elokuvan tunnusmusiikki, niin on yksi Carpenterin uran hienoimpia ilman muuta. Joo, täällä lukee takana, että hyökkäys poliisiasemalle on Tarantinon ja Scorsesen henkilökohtaisilla 100 parhaan elokuvan listoilla. Enpä ihmettele yhtään. John Carpenterin hyökkäys poliisiasemalle on väkivaltainen muunnelma Howard Hanksin Rio Bravosta, kun jengiläinen tapetaan poliisiasema keskellä Los Angelesin pahamaineisinta kaupunginosaa joutuu kostoa janoavien jengiläisten saartamiksi. Poliisiasemaa ollaan juuri sulkemassa, mutta muutama poliisi on vielä jäänyt iltavuoroon työpaikalleen. Hyökkäys poliisiasemalle on tiukka toiminnan täyteinen kulttiklassikko. Mä en edes muistanut, että tässä on joku tämmöinen jengiläinen tapetaan, että siinä on kosto. Tämä elokuva on senkin takia jäänyt itsellä aika lähtemättömästi mieleen, että tämä on semmoisia ensimmäisiä VHS-ajan leffoja, mikä tuli nähtyä ihan koltiaisena, eli joskus noin 10-vuotiaana ala-asteikäisenä luokkakaveri Timolle oltiin hommattu VHS-videot, niitä ei ollut juuri kellään muulla. Ja sitten tämä Timo oli jostain saanut sitten käsiinsä kopion tästä hyökkäys poliisiasemalle elokuvasta. Ja mä muistan vielä, että siinä ei ollut edes värejä, että se oli jostain kumman syystä mustavalkoinen, mutta kyllähän sitä kun koulupäivän jälkeen katsottiin siellä Timon kotona, niin kyllä se 10-vuotiaaseen teki lähtemättömän vaikutuksen. Tässä on sen verran julmia kohtauksia, että tämän näkemällä kyllä meikäläisestäkin kasvoi sitten ihan kunniallinen ihminen. Aina sanotaan, että väkivalta viihde pilannut monet ihmiset ja syöksee väkivaltaa, mutta kyllä mä olen itse kokenut jotenkin, että kaikki elokuvat ja pelit ja musiikki ja vastaava, mitä itse on niellyt ja saanut käsiin, niin aika killinäkin jo, niin kyllä ne on enemmän muokannut musta hyvän ihmisen. Ja kyllä mä olen pystynyt erottamaan sen, mikä on totta ja mikä tarua, enkä ole lähtenyt apinoimaan mitään leffojen mukaan. Jos joku niin tekee, niin mä luulen, että silloin tämmöisellä ihmisellä on kyllä sen verran ruuvit löysällä, että se saa sysäyksen niihin pahoihin tekoihinsa ihan jostain, mistä tahansa. Vaikka uutisista, siellä on monta kertaa pahempia juttuja, varsinkin tänä päivänä. Mutta erittäin suositeltava elokuva vuodelta 1976, John Carpenter, hyökkäys poliisiasemalle. Minun valintani Carpenterin 5 suoraa ensimmäinen elokuva. Sitten tämän seuraavan elokuvan myötä mennään, kappas vaan, nythän te arvaattekin jo tästä kuvakulmasta, että nyt mennään vuoteen 1978 ja silloinhan sitten ilmestyi ehkä John Carpenterin uran voisi sanoa tunnetuin elokuva, tai ainakin yksi niistä tunnetuimmista. Halloween, naamioiden yö suomeksi. Jep. Tämä on elokuva melkein, mistä on vaikea yrittää sanoa mitään, koska tämä on varmasti elokuva, mistä on jo kaikki mahdollinen sanottu. No varmasti on kaikki Carpenterin leffat. Mutta mä yritän nyt jotain sönköttää tästä. Tämä aloitti myöskin tämmöisen omanlaisensa slasher-elokuvien boomin, missä tämmöinen uhkaava, silmitön
tappaja, vainoaa viattomia ihmisiä. No joo, tämmöisiä leffoja sitten alkoi ilmestyä pilvin pimein, toiset menestyi paremmin ja toiset huonommin, ja ei Carpenterkaan tässä vaiheessa, kun tätä tehtiin, niin ollut mitenkään vielä uransa huipulla, eli tämäkin on vielä muistaakseni aika pienellä budjetilla väsättyä elokuvaa, mutta tästä tuli sitten oman aikansa klassikko. Jos joku ei ole nähnyt tätä elokuvaa, niin vahva suositus. Tämä on kauhuelokuva klassikko vailla vertaa. Aivan käsittämättömän hieno merkkipaalu kauhuelokuvahistoriassa. Tässä on nuori Jamie Lee Curtis pääosassa. Ja sitten tietysti tämä maskiin sonnustautunut haalaria yllään pitävä puhumaton ja vähäeleinen tappaja Michael Myers, joka vainoaa sitten Jamie Lee Curtisia ja hänen ystäviään. Tämä on elokuvasarja, mikä on saanut tietysti, sitten tästähän tuli ihan huikea menestys, niin jatko-osia huru mykke. Mitä pitemmälle oikeastaan elokuvasarja menee, niin sen huonommaksi nämä jatko-osat menee. Et varsinkin nämä 3 viimeistä, mitkä itsekin kävin sitten elokuvissa katsomassa, nämä uusimmat Halloweenit, niin Herran Jumala, mitä kuraa sitten loppujen lopuksi. Mä olisin niin halunnut pitää niistä elokuvista ja yritin todellakin, mutta en mä niin kuin pystynyt. Elokuvasaakassa 3. osa poikkeaa hieman kaikesta, että siinä ei tätä Michael Myersia näy ollenkaan. Se oli John Carpenterin idea itse asiassa, että nämä Halloween-elokuvat olisi ollut kaikki juoneltaan erilaisia, mutta sitten sitä Myersin hahmosta tuli niin suosittu, että oli pakko sitten jatkaa elokuvasarjaa, missä sitten tämä pelätty tappaja esiintyy. Jos mä luin tuosta Hyökkäys poliisiasemalle takakannen, niin luetaan se nyt tästäkin. Eli nuori Michael Myers murhaa sisarensa synkkänä Halloween-yönä. 15 vuotta myöhemmin mielisairaalassa tunteettomaksi tappokoneeksi kasvanut Michael palaa kotikaupunkiinsa. On jälleen naamioiden ja kauhujen yö. Halloween naamioiden yö on yksi modernin kauhuelokuvan merkkipaaluista. Naamiopäinen murhaaja Michael Myers on aikamme ikoneita ja yksi elokuvahistorian tunnistettavimmista hahmoista. Halloween naamioiden yö on kauhua aidoimmillaan, sitä ei voi jäljitellä. No juu, kyllähän se näin on. Ja jos puhuin tuosta Hyökkäys poliisiasemalle teemamusiikista, tunnusbiisistä, niin tässä se on tietysti ehkä vielä tunnetumpi. Dikkailen kovin, senpä takia tämmöinen paitakin on tullut hommattua. Elokuva oikeastaan jonkun katsomiseen ei väsy, että kyllä tätä jaksaa kyllä Hyökkäystä poliisiasemallekin katsoa, niin tämä ei niin kuin vuosien saatossa ole tämän arvo himmentynyt yhtään. Toisena Carpenterin 5 suorassa Halloween. 3. elokuvaa pitäisi valita nyt tähän John Carpenter 5 suoraan, ja mä olisin niin mielelläni halunnut ottaa tähän vuoden 1980 valmistuneen The Fog, eli suomeksi Usva-leffan, missä muuten on Jamie Lee Curtis pääosassa, niin kuin on tuossa Halloweenissakin. Ihana Jamie Lee Curtis, joo. Mutta sieltä hiipii kalvavat muistot Motorhead 5 suoraan tehdessä, kun ei mahdu kuin 5 hyvää mukaan, 5 parasta tarkoitan, niin joutuu jättämään monta hyvää pois, ja niin perhana tippuu tästä
Carpenter suorastakin Usva pois, vaikka se on mun yksi suosikkielokuvia. Ei auta. No, mutta jos Usva tippuu pois, niin sitten seuraavana vuonna 1981 ilmestyi tällainen elokuva kuin Pako New Yorkista, Escape from New York. Kyllä tämä piti ottaa mukaan. Tämähän ei suoranaisesti nyt ole ehkä, no ei tietysti ollut tuo hyökkäys poliisiasemallekaan, mutta mikään kauhuelokuva. Tähän sijoittuu tulevaisuuteen, eli kun tämä on valmistunut vuonna 1981, niin tämä sijoittuu sinne 90-luvun loppupuolen tulevaisuuteen. Olisiko ollut nyt vuoteen 1996 tai 1997, en nyt muista, katsotaan onko täällä. No joo, katapauksissa jompaan kumpaan. Ja tässä on ideana se, että Manhattanin saaresta Yhdysvalloissa New Yorkissa on tullut, se on eristetty täysin ja siitä on tullut tämmöinen rangaistussiirto, eli kaikki rangaistusvangit, pahimmat murhamiehet ja rikolliset, niin siirretään sinne kärsimään tuomiotaan ja siellä ne on poissa sitten muun maailman silmistä teljettynä Manhattanille ja sitten käy niin ikävästi, että Air Force One-lentokone lentää Manhattanin yli ja se lentokone putoo sinne ja presidentti tämmöisessä pelastuskapselissa niin sinkoutuu sinne kaikkien rikollisten keskelle Manhattanille. Ja Kurt Russellin näyttelemä Snake Plissken sitten, joka on entinen tämmöinen sotasankari, niin, ja nykyinen sitten tuomittu vanki, tämmöinen silmälappuheppu, niin hänet sitten ei palkata, vaan pakotetaan sitten hakemaan presidentti pois tuolta elukoiden joukosta ja siinäpä sitten sattuu ja tapahtuu. Tiivistunnelmainen elokuva, tämmöinen dystopia. Tietysti sen olisi voinut sijoittaa vähän pitemmällekin kuin 90-luvun loppuun, mutta nythän aika monet 80-luvullakin tehdyt elokuvat, niin niistähän on tämä jo dystopia-ajan aikakausi mennyt ohi, että ei se nyt oikeastaan häiritse. Luetaan nyt sitten, mitä tästä sanotaan. John Carpenterin kulttimainen saavuttanut toimintaelokuva Pako New Yorkista nyt paremmalla laadulla kuin koskaan. Niin, tämä oli tämmöinen 40-vuotisjuhlajulkaisu, Blu-ray. No tuossa nyt näkyykin Snake Plissken sitten. No, Kurt Russellistahan tuli tämmöinen, jos Jamie Lee Curtis oli John Carpenterin luottonäyttelijä, niin yhtä lailla sitten miespuolisena kyllä Kurt Russell on erittäin monessa Carpenterin elokuvassa pääosassa. Niin, mitäs täältä sanottiin? Joo. Tässä on muuten väärin vuosiluku, kyllä se on jotain 90-luvun loppua, mutta täällä lukee, että vuonna 1988 rikollisuus rehottaa ja Yhdysvallat päättää ratkaista tilanteen muuttamalla Manhattanin saaren yhdeksi suureksi vankilaksi, joka eristetään täysin muusta maasta. Ei kun joo, on se 88. Sitten tässä on 9 vuotta myöhemmin presidenttiä muuten näyttelee Donald Pleasence, joka myöskin on tietysti tässä Halloweenissa tämä Dr. Loomis, joka sitten mielisairaalan tohtorina sieltä jahtaa Mike Myersia. Joo, unohtui se sanoa. Donald Pleasencestähän oli jännä juttu jossain, että se oli aika useasti ihan pierussa, kun se näytteli näitä juttuja. Eli sillä oli monesti kuvauspaikoilla niin tämmöinen oma traileri, asuntovaunu, missä se lipitteli viiniä kaiket päivät. Ja sitten kun tuli kuvausten aika, niin se kävi heittämässä keikaa ja meni takaisin ottamaan prenkkua sinne. No ei siinä mitään, hyvin herra mun mielestä on näytellyt, että ammattimiehen
elkeet, että en mä ainakaan muista kovin montaa elokuvaa, missä mä olisin nähnyt, että Donald Pleasence on umpijuurissa, mutta ainakin jossain sanottiin, että pienessä pierussa se on koko ajan näytellyt. No niin, eli 9 vuotta myöhemmin presidenttiä kuljettanut lentokone kaapataan ja se syöksyy keskelle rikollisten kartoittamaa New Yorkia. Eli jos se on tuosta 9 vuotta myöhemmin, niin joo, silloin on eletty vuotta 1997. Pysyttekö vielä vuosissa, tulevaisuuden vuosissa kärryillä? Presidentti selviää maahansyöksystä, mutta joutuu heti rikollisten vangiksi. Entinen erityisjoukkojen palkittu sotilas ja nykyinen vanki Snake Plissken, eli Kurt Russell, pestataan vasten tahtoaan presidentin pelastajaksi. Pelissä on Yhdysvaltojen tulevaisuus sekä Snakein henki. Niin Snakeen taidettiin laittaa vielä tämmöinen joku hemmetin panta, mikä, että hänellä oli tietty aika sitten hakea pressa sieltä poijesta ja muuten hän menettää sitten omankin henkensä. Kyllä on. Jännä leffa on. Kyllä suosittelen. 3. John Carpenterin Viiden suorassa vuodelta 1981 Pako New Yorkista. Joo, 4. elokuvaa sitten pukkaisi jo täältä eetteriin ja ei nyt tarvitse sitten tuosta Pako New Yorkista hypätä kun vuosi eteenpäin vuoteen 1982 ja silloin John Carpenter teki tämmöisen elokuvan kuin The Thing. Jepulista jee. Tämähän on tämmöinen uudelleen versiointi vuoden 1900, oliko se 50, nyt pitää luntata vähän, 51. Niin, joo, 51, The Thing from the Another World, se toisesta maailmasta, niin tämmöinen skifi-klassikko, niin Carpenter sitten halusi 80-luvun alussa niin tehdä tästä sitten oman näkemyksensä ja silloin ilmestyi tämä The Thing. Tässä on jälleen pääosissa sitten Kurt Russell. Ja tämä on se elokuva sitten, mistä mainitsin tuossa, että tähän ei olekaan sitten musiikkeja tehnyt herra Carpenter itse, vaan tässä on niinkin klassinen säveltäviä elokuvasäveltäjiä kuin Ennio Morricone. Mikä kylläkin sitten, jos kuuntelee tätä, niin voisi kyllä sitten ainakin mun mielestä kuvitella ihan tai luulla, että nämä on Carpenterin säveltämiä, koska Morricone on jotenkin tehnyt aika John Carpenter-maisia äänimaailmaa tähän jostain kumman syystä. No toimii, sopii, ei siinä mitään, mutta en tiedä sitten kuinka paljon, niin kun, onko hän halunnut kunnioittaa sitten Carpenteria niin paljon, että on niin kun yrittänyt jäljitellä hänen tyyliään elokuvamusiikin säveltämisessä, vai onko sitten vaan, että Carpenter on pitänyt niin tiukat suitset ja määrännyt loppujen lopuksi, että miten Ennio Morricone säveltää tähän. No toisaalta molemmat on niin isoja staroja, että luulisi, että molemmilla on oma ja toisen työn kunnioitus sen verran suurta, että sitten molemmat ovat tehneet niin kuin ovat halunneet. Toivon näin, ettei kumpikaan ole tallannut toisen varpaille sitten. Tietysti John Carpenterin elokuva tämä on. Joo. Jos Halloween on, sanoin, että Carpenterin tunnetuin elokuva, niin sitten vähän pakittelin sen takia, että kyllä sitten tämäkin on niin tunnettu, että oksat pois. Tässä on jännä tarina. Tämä tuo mieleen aika pitkälle Ridley Scottin Alienin mun mielestä, varsinkin alkuvaiheessa. Tämä sijoittuu kyllä tuonne jonnekin, oliko tämä sitten Etelämantereen jäätiköillä, niin tässä on tämmöinen tutkimusasema ryhmä siellä ja yllättäen sinne sitten
hyökkää helikopterilla joukko norjalaisia norjalaiselta tutkimusasemalta. Sinne juoksee ensin koira karkuun ja nämä norjalaiset jahtaa helikopterilla tätä koiraa ja yrittävät tappaa sen koiran ja nämä amerikkalaiset omalla asemallaan sitten ihmettelee, että onko norjalaiset ihan sekaisin ja että miksi ne hyökkää tänne. Ja norjalaiset siinä tiimellyksessä menettävät henkensä, mutta tämä koirapa ei menetä henkeään. Ja nyt yhtään spoilaamatta sen enempää, niin sitten tämän koiran mukana saapuu sitten jotain aivan kamalaa tähän amerikkalaisten leiriin. Ja tämä on tämmöinen eristäytynyt paikka kuitenkin siellä jäätiköllä, niin mun tulee mieleen justiinsa aivan niin kuin Alienin avaruusalus, että täältäkään ei helpolla sitten karkuun lähdetä. Ja tässäkin on kyse sitten ulkoavaruudesta tulleesta kammottavuudesta, joka alkaa sitten muuntautua ja vähän tämmöinen loisen tapainen systeemi. Ja se, mikä tässä sitten muuttuu, jos siitä Alienista poispäin, niin se, että tekee tästä hienon elokuvan, että tässä sitten nämä leiriläiset, ketkä siellä on, nämä henkilöt, niin kun heistä ei kukaan tiedä, että kuka kantaa tätä niin sanottua loista, mikä sitten todetaan erittäin vaaralliseksi ja tappavaksi, mikä ikinä onkaan, niin, eli se jostakin, niin nämä sitten tässä alkaa tämmöinen paranoia ja sitten toisten epäily. Se on tämän elokuvan ehkä parasta antia, kun nämä ihmiset sitten epäilevät toisiaan. Ja niin kuin, kuka nyt on ikinä katsonutkaan esimerkiksi tätä Nelosten Petolliset-sarjaa, niin kyllä ihminen ihan pirun huono on lukemaan toista, että kuka niin kuin esimerkiksi siinä sarjassa on petollinen, niin eihän sitä nyt kukaan. Kaikki epäilevät toisiaan ja tässä on hienointa se epäilyksen siemen ja samaan aikaan se semmoinen hyytävä kauhu siellä jäätiköllä. Ja Kurt Russell on tässäkin jäätikköparrassaan erittäin kuuleijä. 4. John Carpenter 5 suorassa The Thing. Ja 1 elokuva mulla on vielä jäljellä tähän 5 suoraan. Sen takia mulla on nämä aurinkolasit päässä. Tämä seuraava elokuva näiden lasien kautta näkee niin sanotusti todellisuuden. Kuka arvaa? Kyllä. Eli nyt mennään sitten kohti jo 80-luvun loppua ja viimeisenä ja 5. mulla on John Carpenterin 5 suorassa They Live, pahan kehä. Ja niin, tästä pitää näyttää. Mulla on tästä muuten vanha isokoppainen VHS tuolla. Pieni hetki. Kyllä noita Halloweenejakin löytyy jotain VHS-sinä, mutta ei niin kuin tätä klassikkoa. Niin sanottuja nykyään keräiltyjä isokoppasia, mitkä on ollut vuokrakasetteina. Joo, ehkä mä nyt otan nämä lasit pois. Jos joku ei ole nähnyt They Liveä, niin tässä nyt varmaan tulee kerrottuna kohta, miksi aurinkolasit on erittäin oleellinen osa tätä elokuvaa. Mutta vaihdetaan normikakkuloihin. Eli pahan kehä. Jebulista jee. Tämä on aika jännä elokuva. Tässä voisi sanoa, että tässä on semmoista yhteiskuntakriittisyyttä kaiken sen hulabaloon ja toiminnan keskellä. Mitenkö se ilmenee? No, elokuvassahan on tämmöinen kulkurikaveri, joka sitten sattumalta löytää aurinkolasit. Ja kun se lyö nämä aurinkolasit päähänsä, niin se alkaa nähdä jotain
aivan merkillistä ja sitten pikkuhiljaa selviää, että hän näkee todellisuuden. Eli tätä alkaa selvitä, että osa ihmisistä onkin jotain muuta kuin ihmisiä ja sitten nämä oikeat ihmiset, niin heille on rakennettu tällainen systeemi, että obey, eli heidän toivotaan kuluttavan mahdollisimman paljon ja he haluavat tavaroita ja hyödykkeitä, mitä he eivät oikeastaan tarvitse. Eli tässä on selkeää tämmöistä niin kuin satiiria kulutusyhteiskuntaa kohtaan. Pääosa tässä näyttelee, tässä olisi voinut hyvin olla myöskin mun mielestä Kurt Russell olisi sopinut ehkä tähänkin, mutta onneksi ei ole, vaan tässä on Roddy Piper. Roddy Piper yritti tehdä elokuvauraa parin munkin leffan kautta, mutta tämä on varmaan se tunnetuin ja ehkä paraskin Roddy Piperin elokuvista. Roddy Piper oli tunnetumpi wrestling-painijana, eli show-painijana Amerikassa. Hänen hahmonsa paini tämmöinen kiltti päällä, eli oli vähän niin kuin skottityyppinen. Mutta tässä sopii kun nenäpäähän Roddy Piper tähän. Tässä kuitenkin tapellaan aika paljon tässä elokuvassa. Ja näiden aurinkolasien kautta hän alkaa sitten niin kuin hahmottamaan sen todellisuuden ja ketkä ovat ihmisiä ja ketkä ovat sitten ulkoavaruudesta tulleita hallitsijoita, jotka ovat sitten orjuuttaneet vähän niin kuin ihmiset. Ihmiset ei vaan tiedä sitä, vaan ostavat näiden alienien heille tarjoamia hyödykkeitä ja ovat jotenkin orjuutettuja sitten tähän kaikkeen systeemiin. Ja Roddy Piper alkaa taistella sitten tätä kaikkea vastaan tämmöisenä yhden miehen outlawna. Tässä on naispääosassa Meg Foster. Meg Foster on jännä siitä, että hänellä oli erittäin siniset silmät ja mä olen lukenut jostain, että Meg Foster joutui jopa pitämään piilolinssejä, koska hänen niin kuin silmänsä oli niin siniset, että niitä pidettiin häiritsevänä ja hän joutui jopa ongelmiin niiden kanssa. Ja mä muistan kyllä joskus, että joku on mulle sanonutkin, että Meg Fosterilla olisi ollut joku silmäsairaus, mutta mun käsittääkseni ei ollut, vaan hänellä oli vaan niin jäänsiniset silmät, että se katse oli kyllä aivan jotain. No joo. Kyllä te tiedätte, jos tiedätte Meg Fosterin, niin aivan loistava näyttelijä. Mutta joo, tämä on Studiokanaalin Blu-ray, mutta luetaan nyt, kun tässä on suomen kieltä, niin mitä tässä VHS:n takakannessa lukee. Jos luulet niiden olevan tavallisia ihmisiä, olet tapavan varmasti väärässä. Eräänä päivänä John Nada joutuu niiden kanssa vastakkain. Paetessaan laukausten vaihtoa hän joutuu hylätyksi luulemaansa varastoon, joka toimii niiden asekätkönä ja piilopaikkana. John törmää laatikolliseen tavallisen näköisiä aurinkolaseja, joiden läpi paljastuu kuitenkin karmea totuus. Jotkut kadullakulkijoista eivät olekaan tavallisia ihmisiä, vaan niitä. Tätä niitä on koko ajan kirjoitettu isolla. Olioita, joilla ei ole kasvoja, vaan paljas pääkallo, kuten luurangolla. Ne ovat soluttautuneet kaikkialle ja John haluaa paljastaa totuuden Los Angelesin asukkaille, mutta ne haluavat Johnin hengiltä. Ai. Kyllä, Pahan kehä vuodelta 1988 siis. Tämä on mun viimeinen valinta John Carpenterin 5 suoraan. Kiitos kun katsoit tänne asti. Jos John Carpenter on tuttu, niin puuttuko multa joku sun mielestä ihan must Carpenter-elokuva tästä listasta? Ja voit itsekin laittaa, mielellään näkisin jälleen listoja teiltä, että mitkä on teidän mielestä 5 parasta John Carpenterin elokuvaa. Kiitoksia
Oli kiva höpistä teille jälleen. Mä teen leffa viiden suoriakin tänne väliin, musiikin väliin aina. Jos jaksatte katsella, niin kiva. Varmaan olisi mukava ehkä tehdä Quentin Tarantinolta, jota dikkailen kovin tietysti, niin myöskin häneltä valita 5 parasta leffaa. Siinä voisi olla aineesta seuraavaan tämmöiseen, mutta luulen, että seuraavan videon, niin on se kirjailijahaastattelu, Tapani Kinnunen on tulossa vieraaksi, niin kuin Tapani lupasi punkkia ja jatsia, katsotaan mitä siitä tulee. Ja sinkkuillat jatkuu, viiden suorat jatkuu, lehdenluvut jatkuu, elämä jatkuu. Kiitos, moro!